on. Markku, mikä fiilis? Fiilis on hyvä. Millainen sää tänään on? Sää on hirveen oma. Aurinko paistaa. Ja Markku, mun isä vie Bellaa ulos. Me huolehditaan, että Bella käy vähintään 3 kertaa ulkona päivän aikana. Vähintään. Aurinko paistaa. Onnellinen, iloinen meidän koira. Bella, tänne! Bella, tuu näyttää uudestaan, possutanssi. Bella, tänne! Tänne, Bella! Bella! Bella, tuu näyttää possutanssi. Possutanssi. Bella meni juomaan vettä välillä. Possutanssi.